No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uutisvideon pariin. Tänään sitten puhutaan muun muassa ruoasta löytyneestä yllätyksestä sekä uudesta puhelimesta sekä totta kai monestakin muusta. Joten jos olet vielä uusi täällä kanavalla, tilaa myös kanava tosta alta, niin et koskaan ikinä missaa uusimpia uutisia. Ja jokainen tykkää ja saa myös itsellensä rikkinäisen muistikortin, millä voit yli heittää vesilintua tai mitä haluaakaan. Anyway, mennään päivän aiheisiin kuitenkin pidemmittä puhetta, elikkä ekana puhutaan uudesta puhelimesta, joka nyt tulee Suomen markkinoille myöskin toukokuun alussa. Eli kyseessä on siis Samsung Galaxy Fold-puhelin, joka nimensä mukaisesti on taittuva älypuhelin. No mitä veikkaatte, paljonko tämä tulee maksamaan? Vastaus on nimittäin 2100 euroa Suomessa. Tosin tässä tulee myöskin mukana Samsung Galaxy Buds-kuulokkeet, suojakuori sekä myöskin vuoden vakuutus, mutta silti 2100 euroa puhelimesta, mikä on teidän MP, onko se pikkusen liikaa, sopiva hinta vai liian halpa melkein? Pistä kommentti, mutta mun mielestä ainakin toi summa puhelimesta on vaan aika paljon kieltämättä. Toki joku ton ostaa, jolla on varaa ja ei siinä. Kyllä mäkin voisin ostaa ton niinku silleen, mutta silti yli 2 tonnia puhelimesta on mun mielestä ainakin niinku vielä liikaa periaatteessa. Ja ylipäätäs kysymys teille, mikä on sun mielipide taittuvista puhelimista? Onks ne hitti, huti ja tuleeko sellainen trendi, joka jatkossa löytyy kaikista puhelimista käytännössä vai jääkö hyvin nopeasti historian pienenä epäonnistuneena kokeiluna? Jos on MP tähän liittyen, niin heitä vaihmeessa kommenttia. Nimittäin mä en vielä oikein tiedä. Taittuvat puhelimet näyttää hienolta, mutta onko se käytännöllinen juttu sitten vai ei? En oo varma. Mutta mun MP näihin liittyen on se, että mä en vielä tätä niinku tavallaan ekana alun puhelinta osta, ekoja niinku taittuvia puhelimia, mutta jatkossa kenties mun tuleva puhelin joskus vuoden kahden päästä ehkä on taittuva, tai sitten ei. Mut siltikin 2 tonnia puhelimesta mun mielestä liikaa, mut toki joillekin se on sopiva hinta. Mä voin maksaa kyllä 2 tonnia koneesta helpostikin, enemmänkin joo, mut puhelimesta silti tämmöset pari tonnia tällä hetkellä en tiedä, onko se vaan millä tavalla sen niin kuin hintansa väärti. Toki ne kuulokkeet on kiva plussa, ne on itsessäänkin maksaa yli 100 vissiinkin niin kuin erikseen ostettuna ja tälleen, et se vähän tiputtaa hintaa periaatteessa, mut silti yli 2 tonnia puhelimesta. No, jokainen päättää ostako vai ei, mutta tosissaan rajattu erä vaan myynnissä, ja tää kyseinen puhelin tulee ennakkomyyntiin 26. huhtikuuta, ja sitten toimitukset alkaa 3. toukokuuta alkaen. Ei ole mikään mainos, mutta kerro, jos jotain kiinnostaa, niin silloin alkaa myynti ja näin poispäin. Tästä löytyy peräti 7.3 tuuman näyttö, ja se näytön nimi on Infinity Flex. Niinku, mikä tää nimi on? Infinity Flex, niinku oikein kunnon flexausnäyttö. Okei, se nimi meinaa sitä, mutta siltikin tulee vaan niinku mieleen tota noin, niin pelkkä flexaus tällä puhelimella. Anyway, mennään eteenpäin sitten. Puhutaan taas ruoasta ja oudosta yllätyksissä niissä, nimittäin mulla on ollut niinku tapana kertoa aina uutisissa jatkossa, niinku, kun ruoasta löytyy jotain outoa, esim. Jotain muovia tai neuloa tai nauluta, mitä löytyykä. No nyt sitten Lidlin kananuketeista löydettiinpi muovia. Eli Lidl veti nyt pois kaupoista ison erän kananuketteja, johon oli päätynyt ilmeisestikin muovia syystä taikka toisesta. Ja tää kananukettipakkaus, mistä muovia löydettiin, näyttääpi tältä. Eli jotain kulineata, mitä lausutaan kuitenkin chicken nuggets pakkaus tosissaankin kyseessä. Ja jos sä oot ostanut lähiaikoina, niin hei, sä voit palata ton Lidliin, Lidl sitten korvaa sulle niinku ton tuotteen hinnan, mutta jos jatkossa ostat noita, niin ei hätää, se tuote, missä oli muovia, on jo vedetty pois myynnistä. Et joo, sellaista tällä kertaa, että niinku nuketteja kera muovin, 5/5 combo varmastikin. Ja sit taas eteenpäin, ja puhutaanpa pikkuisen seuraavaksi, mistä puhutaankaan, puhutaan vaikkapa siitä, mitä tutkijat löysi perusta nimittäin, 40 miljoonaa vuotta vanhan valaan fossiilin, mutta ei minkä tahansa, vaan nelijalkaisen valaan, joka tosissaankin pystyy liikkumaan sekä maalla että myöskin vedessä. Tällaisia nelijalkaisia valaiden fossiileja on löydetty aikaisemminkin, mutta kuitenkin tämä on paras kuntoinen tähän mennessä, mitä on koskaan löydetty. Eli tästä sitten tutkijat saa enemmän informaatiota, mikä on totta kai hyvä juttu, että on joku niinku tavallaan valan esilaji, mistä nykyiset valat on myöskin kehittynyt. Et ennen valat oli just tällaisia niinku nelijalkaisia petoja, jotka liikkuu sekä maalla, totta kai niinku pääosan vedessä, mutta kuitenkin oli niinku vahvat jalat, 4 raajaa, jossa pystyy myöskin menemään tarpeen vaatiessa maalla, jos niinku halus yksinkertaisesti, miettikää mikä peto niinku valas, mut hän pystyy myöskin liikkumaan maalla. Toi jos joku on jopa aika semi pelottavaakin, se mitä valat oikeesti niinku silleen tavallaan jopa pelottavia,
ei musta niin pelottavaa kuin hait, mutta valat on niinku merten kunkkoja monella tavalla, niinku tietyt valat. Ja mä tein tästä aikaisemmin videonkin, missä mä kerroin, mitä tietyt valat pyydystää haita. Hait lähtee niinku pakoon, jos vaan suinkin mahdollista. Tosi se tässä ero on tässä fossiilissa, että oli vain, tai no vain, mutta kuitenkin 4 metriä pitkä. Että verrattuna moniin nykyvalaisiin, silleen kuitenkin aika pieni yksilö. Nykyvalathan on niinku tosi paljon pidempiä kuin 4 metriä, ainakin tietyt yksilöt. Että joo, mutta siltikin, tommonen valas, joka liikkuu merellä sekä maassa. Aika jännä otus kuitenkin, että miettii mitä kaikkia olioita oli ennen kuin ihmiset tultiin maapallolle. Niin kuin täällä oli vaikka mitä. Ja tavallaan ainakin mun mielestä tosiaan siistiä, että vieläkin olisi elossa dinosauruksia, mut sit taas kuitenkin onneksi ei ole nimittäin 1, meidän turvallisuus ja 2. Ne olisi tyyli lukittuna eläintarhassa, eikä sekään ole oikein. Miettikää, että joku T-Rex eläintarhassa jossain pikkukopissa. Ei sekään olisi kyllä hyvä ajatus missään nimessä, mutta kaikkea sitä olikin olemassa ennen meidän aikaamme. Ja sit vielä loppuun pieni kevennys, eli puhutaan harvinaisesta suklaasta, mikä tuli nyt myyntiin myöskin Suomeen, eli KitKatin rubisuklaa, tai rubiini suomeksi, mutta kuitenkin, miksi tää on spessu juttu ylipäätänsä? Kuitenkin eri suklaamako tulee koko ajan myyntiin kauppojen hyllylle. No, tää on eka oikeasti uusi suklaalaji yli 80 vuoteen. Eli on muun muassa tummaat suklaata, ja viimeksi uusi laji on 1930-luvulla kehiteltiin valkosuklaa, ja nyt sitten vihdoinkin uusi maku, rubiinisuklaa, tai siis suklaalaji, ei pelkästään maku, tulee kauppojen hyllylle. Ja KitKat on eka, joka tuo Suomeen tämän rubiinisuklaan ihan niinku peruskauppoihin myöskin. Et Fazerhan myy aikaisemmin tätä rubiinisuklaata rajoitettua erää tyyli Fazer-kaupoissa sun muissa, mutta oli hyvin spessutapaus kuitenkin, että tämä KitKat-patukka tulee nyt oikeasti niinku normikauppoihin, ruokahyllyille, karkkihyllyille myyntiin. Ja kertokaa kommenteissa, ootteko te maistanut rubiinisuklaata vielä vai ette, jos ootte, miltä se maistuu. Kuitenkin kyseessä on täysin uusi suklaalaji, niin kuvalkaa makua, jos tiedätte yhtään. Et aikaisemmin tätä KitKatin rubisuklaata myyti vain erikoisliikkeissä Etelä-Koreassa sekä Japanissa, ja se myi aina silleen niinku naps heti loppuun, et kai se on sitten hyvä, että kerran niinku myy nopeasti loppuun aina, tai sitten vaan niinku ei haluaisi kokeilla uutta makua, ja niinku ei se olekaan hyvä, en tiedä. Joka tapauksessa tässä vielä lainaus suoraa Nestlen, joka siis johtaa tätä KitKatin rubikehitystyötä, niin pääkokilta nimeltä Yasuma Tagaki, elikkä KitKat Ruby on yksinkertainen suklaapatukka, jossa rubikaakaopavun hedelmäiset, hienovaraisen hapokkaat maut pääsevät parhaalla mahdollisella tavalla oikeuksiinsa. Tällaisia makuja, joilla ennen koettu, Tagaki kuvailee. Okei, eli uusi rubi suklaalaji, rubiinisuklaata, tämmöistä vaaleanpunaista tosissaankin niin kuin väriltään, että siinkin myös aika spessua. Meinaatteko maistaa, kun tulee kauppoihin? Heittäkää kommenttia. Tai siis tulee Suomeen nyt niin kuin lähiviikkoina. Ei sen tarkempaa niin kuin tietty päivämäärä on niin kuin riippuu varmaan kaupastakin, että koska tätä tuotetta saapuu. Mut anyway, kohta on rubiinisuklaata niin kuin kaikissa Suomen lähikaupoissa myöskin. Ja hei, ehkä se on hitti, ehkä se on huti, ken tietää. Joka tapauksessa, tässä oli päivän uutiset tällä kertaa, puhuttiin vähän rubiinisuklaasta, kananuketeista, jossa oli muovia, sitten taittuvasta puhelimesta sekä myöskin fossiililöydöstä, mutta stop, nimittäin totta kai kuten aina loppuun tietovissa kysymys, ja kysymys liittyy mun nuoruuteen, elikkä, no miten se liittyy siihen, elikkä Samsung Galaxy S2. Siitä on aikaa, kun mä olin nuorempi, se oli kaikilta, se on niinku sen hittipuhelin, siinä oli sen aikaan niinku iso näyttö, se oli hyvin spessupuhelin, niin kysymys kuuluu, minä vuonna Samsung Galaxy S2 julkaistiin? Vaihtoehto A, 2010, vaihtoehto B, 2011, vaihtoehto C, 2012 vai vaihtoehto D, 2013? Joo, 10, 11, 12 vai 13. Mikä on oikea julkaisuvuosi Samsung Galaxy S2:lle? A, B, C vai D? Aika vielä 5 sekkaa, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja oikea vastaus on vaihtoehto B. Eli 2011 julkaistaan ainakin Suomessa Samsung Galaxy S2. Ja kaikki te, jotka veikkasitte oikein, saatte myös itselleen palkinnoksi Samsung Galaxy S2 puhelimessa, tulee teille postissa 2043.
Et postilla on niinku ruuhka maailmastoimituksissa myöskin, että siinä kestää hetki, mutta odottakaa vaan. Hyvää kannattaa odottaa. Paitsi siis mulle koskaan Samsung Galaxy S2, niin en tiedä, onko se hyvä vai ei, mutta monelle se oli ja monista kehu aikoinaan myös. Se aikoinaan se niinku tosi mahtavaa puhelin. Nykyään sen teknologia on vähän silleen jo totta kai kulahtanutta, mutta legendarinen puhelin kuitenkin kaiken kaikkiaan. Hei, tää oli tässä. Hyvää viikonloppua kaikille. Jos pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se olisi nukkumaan. Yeah, I guess it's true that when they say the few won't make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never for the money or the payment, this was simply for respect, and a fuck you to those who hate.